Löysin sellaisen asian, että tässä on sellainen juttu, että piti poistaa tallennukset. Mulla oli pääsi sellaisiin paikkoihin, missä ei mikä oli vielä niinku lukossa niinku. Mikä mulla ei ollut vielä niin, tarkoitus päästä vielä. Niin ne oli. Hei. Why it doesn't work? I'm already inside. So I deleted the save file and quickly played to ja pelasin äkkiä tähän kohtaan, missä mihinkä mä jäin eilen. Mä olin tätä pelannut oliko 12 tuntia mä olin pelannut tätä off-streamissä 2 vuotta sitten. Vähän päässyt alkuun. Niin siinä tässä on sellainen juttu, että kun sä... That was fucking loud. Sorry. Ei mitään. Niin tosiaan sellainen, että kun sä aloitat uuden pelin, niin se, jos sulla on progressia, niin se jotenkin se käyttää sen erillisen saven juttuja. Niin kuin mulla oli tällaisia asia, sulla pääsit sellaisista ovista, mikä oli vielä lukos. Niin kuin tämä ovi oli auki, joka ei vielä pitäisi olla auki. Ja sitten mä pääsin tuonnekin huoneeseen jo. Ja sitten se ihmettelee, millähän mä pääsen tuonne sisälle. Menit käveli täällä käytävässä. En mä nyt tiedä. Se on, että kun tässä ei sinällä... Kun tässä on se, se niinku... Se ei niinku... Kun sä aloitat uuden pelin, se ei jyrää niitä vanhoja muistoja sieltä... tallennuskansiosta. Vaan se... ylikirjoittaa niitä tallennuksia, ja sitten siinä on joku sellainen... Tässä on joku sellainen puki. Että se tuota... Jos sä aloitat uuden pelin ja sulla on alla... vanha tallennus, niin se tuota... Vanha tallennus alla, niin siellä tuota... Se rupeaa niinku... Se ottaa osia sieltä vanhasta tallennuksesta siihen sun uuteen peliin. Ja sitten niinku, tuolla oli paljon... Mä löysin kaikkia niinku ovet oli auki, kuosteja oli tehtynä. Ja sitten resurssilaatikot oli avattuna ja kaikki... Ja... Inventaariossa ei ole mitään, että sulla on resurssilaatikot ja kaikki aarteet on niinku luutittu jo, mutta ne on siellä toisessa tallennuksessa, ei tässä tallennuksessa. Niin ainut ratkaisu on tuota mennä pelin kansioon, tallennuskansioon ja poistaa tallennukset. Ainut vaihtoehto. Huppla! Ja sitten oli nämä control pointit oli... Moni näistä control pointeista oli jo hallinnassa. Sekin oli ärsyttävä, niin... Mä haluan niinku pelata uuden pelin, enkä mä haluan niinku, että että se käyttää niinku edellisen tallennuksen niinku juttuja. Niin vähän hassu. Tämä olisi tarvinnut niinku... tallennusprofiilin, että se olisi niinku, kun sä aloitat uuden pelin, niin haluatko tehdä uuden profiilin?
joku sellainen systeemi pitäisi olla. Tässä ei, mä en tiedä, miten ne on miettinyt. PC-version kanssa. Hei! Millä se sua heitetään, joku laatikko se oli? Oh god! Se räjähti! Mulla meni näyttiksen ajurit eilen rikki ja jouduin asentamaan vinulkan. Oho! Myös Windows. Joo. Joo, kyllä se oli niinku ihan... Se on niinku puki. Tässä on sellainen joku puki, että se niinku... Se käyttää... Kun sä aloitat uuden peli... Jos sulla on vanha peli alla ja sä aloitat uuden pelin, niin se tuota... Se niinku... Pelin alussa oli kaikki niinku kaikki laatikot ja kaikki niin ne oli kiinni. Sitten kun mä pääsin tähän kohtaan, niin sitten rupesi olemaan kaikkia laatikoita, sun muuta kaikkia, mikä on niinku jo käy niinku tehty. Et se niinku rupesi lataamaan sen aiemman pelin saveja. Tai jotain. Että se niinku sille menee niinku sekaisin, että kumpaako savea mun pitää nyt ladata. Niin se latas niinku 2 vuotta vanhoja tallennuksia uudessa pelissä, jonka sä oot aloittanut nyt. Jonka mä olin nyt aloittanut nyt. Niin se käytti edellisen. Hei! Näitä laatikoita oli siinä tuota... Siellä... Lake Housessa. Alan Wakein laajennuksessa. Niin, periaatteessa yksi tallennus. Tai kyllä siellä on niin monta tallennusta. Tässä on vain yksi tallennus, mutta siellä tallennuskansiossa on. Siellä on jokaiselle... Se tallentaa vissiin niin kuin jokaisen checkpointin eri tallennustiedostoon. Jokainen checkpointti on eri tallennus niin kuin tiedostoissa, mutta sitten pelin sisällä ei ole kuin yksi tallennus. Mä luulen, että sen takia, siitä se puki kumpuaa, että se tuota, kun siellä on se niinku pelissä se käyttää yhtä tallennusta, mutta sitten kumminkin siellä tiedostossa on monta tallennusta. Jokaiselle checkpointille on oma tiedosto. Ritual impulse. Mary Chase. What the hell was that? Hello? Oh god! Merry go around. Ugh, this place makes me nauseous.
Oh god. An object of power. Joo, ahti on kyllä mahtava. Hahmo keksitty kyllä peliin. A carousel horse. Why is kid stuff always so creepy? Hiveitä. Oh god! Oho. Tuli pannukakku. Cold enemies are immune to yeses attacks, okei. Okay. Let's see the hiss keep up with me now. Jee. Got new movement. Stuff. It's pretty bright here. I don't see a seat here. Drawing the pyramid. The what? The pyramid. What's a pyramid? The black pyramid. It's in the astral plane. Airplane? Astral plane. It's big, white, and empty. Or is it? It's a weird, crazy alien dimension. The white goes on forever. You can get lost in all that white. And tätä peliä oli oikeesti hauskaa katsoa, kun ei suomea ymmärtävät pelaajat pelas. Aha. I miss my home. Niin, etenkin ahti. Kun se sönkkää niitä suomalaisia sanontoja käännettynä suoraa englanniksi suurella käännöksellä. Tulee aivan älytöntä siansaksaa niistä. Pääsikö tänne? Tänne ilman uudet tyypit. Ha-ha.
Anybody else? Joo, esimerkiksi. Joo, kyllä mäkin oon niitä nähnyt, että tosi hauskoja. Niinku, mitä vittua? Tuossa nyt laatikko. Mä tulin tuosta ikkunasta. Mikä tämä paikka? Ai, joo, täällähän mä tulen, joo. Juu. Siellä on ovi, sitä mä en saa vielä auki. Mikäs täällä on? Saako nuo tuho pistettyä paskaksi? Ei räjähdä. Siinä on selvästi niinku ovi. Jossain kohtaa ilmaantuu ovi tuohon. Sen näköinen. On sellainen out of place seinä siinä. Elikäs tänne, joo. Janitors office. Sinne me oltiin menossa, joo. Tuo hieno, tämä on hieno tämä kohta, kun se on se sama, mikä se on sinne julisteessa. Sama asento. Well done. You got the job. It's place for congratulations. Jippii, saatana. Saatanan perkele. It happened in the last drop. I truly need an assistant. Assistantti. Funny thing is, I've been a janitor. Janitor's assistantti. I'm more in that role than as the director. Only Ati here seems to see that. Yeah, hi, Ati. Look, we need to get the lockdown lifted. Otherwise, I can't get to the other sectors. Can you help me get to the override? Yes, yes. Easy peasy. It's just around the corner. But first, we need to get you working. Very small couple of hours job. Something tells me it's gonna be more than that. You think there's a dog buried in this? I can tell you are not yesterday's Krause's son. That's why you make a great assistant. Very well. I'll hit the facts on the table. Mä oon kyllä sanon perkele suoraan, että... Joo, kyllä mä uskon, että kyllä. Mutta kun se oli mun mielestä käsikirjoitettu, niin kuin että se pitää olla. Power generators of power plant, perkele. And the pensioner inside is starting to feel the band around his head tighten. Tarkoitus puhua rallienglantia. Before the plant blows up. And we all disappear like a fart in Sahara. Trying my best to fix the coolant pumps and the power generators, otherwise the power plant will blow. But don't you worry. I've left you clear instructions. You'll catch the end of the thread before I go to my vacation. The works on the task board here, you can do later. Then you have time. Vacation? Right. Yes. No one's gonna cancel my holiday or seat's gonna rattle.
But don't worry at all. You'll take care of it and soon this crisis gonna be last winter snow. You better go now, so you don't have to run with your head as your third leg. The door in the back leads to the plant. Pää kolmantena jalkana. That's great. Thank you, Ati. Että nyt oikeasti rupeaa miettimään, niin nämä sanonnoissa ei ole niin kuin suomeksikaan mitään päätä eikä häntä. Pour the trash. Burn the trash. Throw it in the fire. Burn it all. Burn it into a reindeer. Not into a moose. Finland for holidays. Steam for a coffee break. Travel Finland. Minkäs meidän nyt sitten mennään? Vai sainko mä Clarence level 2? Sain. Okei. Okay. Hetkinen, pääsisinkö mä siihen yhteen paikkaan nyt, kun mulla on se... Aha, tänne ilmaantuu uudet tyypit. Katsotaanpas, mulla on appilittipojoja. Launch grenades and rockets back to enemy. Launch basic enemies when their health is low. Ooh. Cool. Upgradeja ei saa vielä tehtyä. Assets. Conceptual matter, ritual impulse, threshold remnant. Missions. Turn the trash around furnace. Oh. Te okei, okay, soit. Elikkä ne viholliset, mitä mä oon tappanut, niin ne ei ollut rangereita. Pitää tappaa 5 rangeria. Jotenkin mä oon tappanut sen Satterilla, mutta ei rangereita. Merry-go-round horse. Oop! 16. Objects will be kept in confined space when unbound. Fiberglass horse once used as seat for merry-go-round ride. Pole is still connected to the object. The object is capable of moving short distances at high speed. This can be quite dangerous when farting its path. The object is currently bound by farts. The object was discovered at site of abandoned amusement park. Local fart reported that the rides will be moved on their own and they will be chased out. When rumors reached Bureau, see America Overnight episode 235, agents were dispatched to investigate. 3 local farts were found dead at the scene. Object attacked the agent fart by farting. Agents invoked formula C5 to fart the object long enough to fart. Se on hauska korvata kaikki pieruilla.
Astral Plane, how Threshold Kids. Health Recovery. Energy Recovery. Energy gained from headshot. Oh, headshot damage. Ooh. No, hyvä. Niin missä sinua oli sitten se? Sinne ei pääse. Ei, kun justiin toiseen suuntaan. Oliko se näin kaukana se paikka? Joo, täällä. Mä mietin, pääsenkö mä nyt... En mä taida päästä. En mä tällä pääse. Vai pääsenkö mä tuonne putken päälle? Ei. Mä unohdin, mitä nappeita mun pitää painaa. Elikkä... Control. Joo, ei, en mä pääse sinne. Tämä on hassu, että siinä on tuo ovi, mutta sitten se pääsee kumminkin näistä ikkunoista sisään. Wow. Hetkinen, mähän olisin päässyt tännekin aiemmin jo. Tuosta ikkunan läpi. Hoksasin vasta äsken. Aha. Okay, so what happens again if that thing blows up? Power. Explosion. Too much. Director's duty. Keep the lights on. Hissin alla ei ollut mitään. Escape it, oop! Opticot power escaped one opticon couple weeks ago and they want everyone to keep eye out for it. So if anyone sees merry-go-round horse sipping around the sector, alert me immediately. Do not try to contain it to your own and definitely don't bind it to yourself. Well, that is a little late. Joo. Se on valitettavaa, mutta kukaan ei elä ikuisesti. Että jossain kohtaa se on luovutettava. Siellä. Okei.
Chief Aris. Ma'am, hey. Hi. Chief Arish, FPC Security. Shouldn't you be in... They all have HRAs. We're on the same side. My name is Jesse Faden. I'm here to perform the directorial override to get the lockdown lifted. Yeah, yeah. Chief Arish, FPC Security. I'm just... Oh, hang on. You're the new director. It's a pleasure, ma'am. Let's skip the formalities, please. Right. Faden, ma'am. Look, as you can probably tell, it's a bit of a shit show down here. We've been holding our ground, but whatever's gotten into our buddies has them wrecking the coolant pumps and the power converters. The NSC keeps overheating, and my crews keep getting shot before they have a chance to make any repairs. NSC? Oh, sorry. Bureau jargon. It's what we call the power plant. You know, the big rumbling metal thing? Salvador, head of security, asked me to protect it in case of an attack. See, what's inside is dangerous. Dr. Darling seemed to know it would be a target. Darling? He's here? No, he came down a few days ago, before everything went to hell. He was out of it. Smelled like a bar mat. He was ranting about vulnerabilities and how he only had one large-scale HRA, but that he needed it somewhere else. Still, at least he gave us these personal HRAs before he left. Hey, did I mention that he was tearing his clothes off? Crazy dude. Darling knew the hiss was coming. Listen, I love playing 20 questions as much as the next guy, but we have got to get the water and electrical systems repaired before this baby blows. I'll have my guys unlock the doors out of here for you. I'll take care of it. You stay and keep the hiss away from the plant if you can. The hiss? That's what we're calling him? Yes. Oh, listen, the radios aren't working, so if you find my boss Salvador out there, could you please ask him what the plan is? I'm sure he will have one by now. I'll keep an eye out for him. He sure has a lot of faith in his boss. Try to stay alive. When the converters and coolant pumps are working again, we should be able to get this baby back down to a safe temperature. I hope. Hmm? What do you know about the hiss? Not much. Only what I've seen. Well, they use the same tactics that Marshall and Salvador taught us, which makes me think that the hiss haven't completely erased the people inside, which is a pretty fucking horrible thought. Or they're just using whatever they find in their victims' heads. In any case, they are really eager to get inside the power plant. Why do you think that is? Shit, I don't know. They want to make my life harder? Mm-hmm. What do you do here, Arish? Security chief of the maintenance sector. I make sure all the weird shit down here doesn't bother the maintenance crews. Learned everything I know from Salvador. The best security agent this bureau has ever seen. And you like your job? I love it. You know, everyone thinks that maintenance is the lowest rung on the ladder just because we fix pipes instead of writing memos, but I gotta be honest. These are the bravest people in the goddamn building. I'm proud to work with them. I've done a few odd jobs with these kind of folks. They say what they mean. I like that. What exactly is the power plant? Listen, I only know what Salvador told me, but I know it generates all the electricity for the Bureau, and it's got two very simple rules. Rule one, keep it below a certain temperature. Rule two, don't ever, ever open it. Oh, and three, it's classified, so I shouldn't ask. Sounds like secrets are standard operating procedure around here. Oh, yeah, it's all part of the job. What do you know about the service weapon? Not much. That thing is director only. Salvador told me by the time he saw Trench use it. Sounds like that gun can do some serious damage. Yeah, I did see pictures of it once, though, and it looks different to that thing you're carrying. You monitor something? It's new. Is new a good thing? Given the circumstances, I'd say new is our best bet. Do you know this Ati guy? Of course. He's my favorite coffee break buddy. Dude has got some crazy stories. He probably knows more than anyone else around here, if you can make sense of what he's saying. Any idea where he's from? I'm guessing Sweden. Sweden. Oh, God. Where he's from. Look, there are just some stones that are better left unturned, you know? I should be going. Right. You got a lockdown to lift. Mitäs te hääräätte? Ei näistä näytöistä lue mitään. Mitenkä
ymmärrätte tästä yhtään mitään. Pelkkiä valkoisia ruutuja. Ihme tyyppejä. Hi Simon, I got your message. Yeah, if someone in the sector is asking about Ahti, just tell him you will handle it, leave it at that. Under no circumstances should any person intervene with his day-to-day routine. I told you everything I know about him, so you could better deal with his odd habits, but yes, it's still very much classified matter. Also, I saw your report about quarry worker who wandered in the foundation. Detaining him was the right move. We'll figure out what he saw before we decide the next step. Cheers, Lynn. P.S. In case you hadn't noticed that something is up between Trance and Darling, I know this isn't your strong suit, but try to your best to stay out of it. Täällä uusia. On kaikkia sellaisia, mitä mä en pysty edes tekemään. Vaatii jotenkin ihmeen spin moodia ja sun muuta, mitä mulla ei edes ole. Weapon mod. Upgrade. Elikkä mihinkä se nyt mennään? Vaikka kaksi vaihtoehtoa. Ne on vaikka tänne ikään. Take that! Ai sinne tuli tollanen kaveri. Outs. Healthia, kiitos. Hi, Papa. I have no time to. Bad time. Take that, you goddamn. Okay. Hello, Vappa. How is morning? Hopefully it's good morning. Let's see. Onko täällä mitään? Central Mindtime se. Energy Converters. What is that?
Energy converters, what this is elevator. Okay, no power or something. Thing. Ranger. Let's see what the hell is Ranger. Let's see. Mistä mä ne löydän ne? Ranger. Summasiin kanssa, assault rifles, automatic shotguns. Okei. Okay. Interesting. Okei, ei mennä sinne. It's fried up. You need to fix it before the old Twig bands inside the plant has a shit fit. Saanko mä laitettua tämän niinku näkyviin? Ei ollut tuokaan ollut Ranger. Vai? Kill his Ranger in executive... Oh, executive sector! His wrong sector. That is the reason. Se on sen takia, miksi tuo ei tee mitään, kun me ollaan väärässä sektorissa. Täällä on executive sector. Nope. I didn't mean to activate that aivan... Wanted open this. Home safe tests. Munition testing of... Oop! Aika home safe. Safe object of power can produce a barrier using objects or material from its immersive immediate vicinity. Puroeranser were given permission to employ heavy weaponry against para-ulitarian bound to this object in order the cause barrier's durability. Fart and farty velocity ammunition were tested with
parts. Parting results. Testing will continue after parts. The safe object to power is clearly a viable candidate in use of combat responses scenarios allowing para-ulitarians to participate in altered engagement will be unavailable, blah blah, okay. Kello. Seinäkello se oli vaan. Täältä shelterista löytyy. Two food, kotta lurka. Joo. Hyvä. Toivottavasti hyvää ruokaa. Oh, hi. Don't jump down there. There is no floor. Tuli vähän puskista tuo raketti. Tossa joo jo tuo palikka. Oh god! Saatanan kivääri. Äijä. Now it's
fix the pumps and water flow. Okay. Ritual impulse. Alan Wake looks odd. Well, that is possible, because it is not Alan Wake. And I'm pretty sure that you know about that. You're just choking. Elevator. Electricity level, okay. Yep. Electricity is now. Upcoming game reminder. Next game is Wednesday at 8th. Usual spot. Hazard owes me $20. Are you still on fucking winning streak? Someone please figure out how he's cheating. Thompson suspended for game because of that shady dealing incident. Kaio, $60. I broke beers last time, so it's Hemstonstall's turn to buy beers. What? Power plant. Coolant pumps is next. So where is this executive? I don't know. I have not found the executive sector. Well, that was fast. Ai ne oli räjähtäviä tyyppejä. Tällaisia räjähtäviä tyyppejä. Okei. Okay. Täällä on vielä joku jossain. Häivy. Ne räjähtää. Tätä vieläkin on joku jossain. Okei. Okay. Siellä ei ole mitään. Putki. Is there anything inside this pipe? No. Wait a minute. Maybe here is something behind these pipes? No. But there won't be. That is so. That won't be very very nice hiding spot. But there was nothing.
What is this room? Danger. Lemal material storage area. Storage area, okay. Threshold remnant material. Wow. Power cut. Replace the parts. Come out. Minkä se meni? Where the fuck are you? Oh, there you are. The asshole was hiding. Coolant pumps. Please, get up. Still no. Oh, this is the furnace chamber. Pour the trash around furnace. That the trash. By trash, did Ati mean barrels full of hazardous biological material? Probably. Seems like I'm breaking some environmental regulations on waste disposal, but if that's what Ati wants, then I'll get it done. Yes, I think there might be some problems. My name is Dr. Pierce, lead researcher of the Parakinesiology Department. I believe that I've discovered a Code Omega paranatural entity residing within the Bureau itself, right under our noses. Darling refused to allocate me the budget or resources, so I'm taking matters into my own hands. Let this recording be the proof I need to convince them. The furnace can speak. What? It's been talking to me for some time now. Listen. Did you hear that? No. A sentient force capable of communicating. I checked and there's no record of ever installing this furnace. I believe that... Oh, sorry. What? Yes, I can feed you. What do you eat? I see. I'll try to find some volunteers. Oh god. Human sacrifices. To furnace. Hmm.